tehdään tämmönen kuulumisvideo pitkästä aikaa. Mä oon huomannut, että olette ottanut ne mun MRSA-sairaalabakteerivideot niin hyvin vastaan, että me voitais mahdollisesti tehdä niitä lisääkin jatkossa. Mut mä yhdistän tän nyt tälleen nokkelasti tämmöseen unboxausvideoon, niin päästään siinä sitten samalla seloroinnin ohessa vähän repimään pahvia auki. Tää on tämmönen Thomannilta tullut boksi. Ja mitä sieltä... Tää on tosi kevyt silleen. Mitähän sieltä paljastuukaan. Music House Thomann. Musical Instruments. Handle with care. Ja tässäkin huomaa, että on suurimmalta osin tää pakkauksen sisältö on tämmöstä. Oo, kattokaa kuinka pieni se on. Hei, ei tää ollutkaan niin kevyt kuin mitä mä pelkäsin, toi laatikko nimittäin hämäs tosi paljon, mutta onhan tää tosi robustin tuntunen semmonen. Meteorimikki. Samson USB Studio Microphone for Computer Recording. Se on ton näköinen sympaattinen yksilö. Siitä oikeastaan tulee vähän niin kuin mieleen ehkä joku R2-D2. Ja mä olin niin kuin semitoiveikas, että jos tän laittais vaikka... Siis tällähän voisi tehdä vaikka mitä, että mä oon ajatellut niitä Let's Play-videoita toteuttaa. Ja sitten mitäs muuta mä olin ajatellut toteuttaa. Nettiradiota ja sitten just niitä piirustusvideoita, niin tämähän saattaisi antaa siihen semmoisen toivotun lisäsykäyksen. Tää oli tosin kehuttu semmoisena podcast-äijien mikrofonina, että mä en nyt ihan varmaksi uskalla sanoa, että miten se sitten mun kokemukseeni tulee vaikuttamaan. On muuten ihan törkeä hieno. Uskallaks mä edes vähän niinku pelottaa, että jos mä niinku käännän sitä, niin hölähtääkö se tuolta lattialle ja tuhansiksi päreiksi. Kattokaa. It is cool as fuck. Ja sitten no vaan. Mä nyt nopeasti vaan esittelen tän, koska hei, tää on oikeesti todella painava. Tää ei oo oikeesti mikään lastenlelu enää. Siis tää tuntuu ihan, että tää ei oo mikään semmonen... Toivottavasti mä nyt osaan käyttää tätä. Check it out, motherfuckers. Tähän saa liitetty mikrofonit. Et tarkoittaako se sitä, että sä pystyt itse sit monitoroimaan sitä soundia samalla, kun sä käytät? Ja sit USBn kautta tulee virta, vai no miten vaan. Mutta tän saa siis vain yksinomaan liitettyä USBhen, että on enemmänkin just tietokonehommiin tarkoitettu mikki. Ja toi mun nykyinen läppärihän kukistaa tarkoituksen siinä mielessä, koska siinähän just on se älytön tuulettimen ujellus ja muu kakka, mikä sitten... Mä en siis sen takia just voi ottaa tätä nyt käyttöön. Vast sit kun se uskon, että tulee. Uuden koneen deadline olisi, kun tuet tulee 5. päivä tilille, niin sit laitetaan loput osat tilaukseen. Mut kuitenkin, yllätyinpäs positiivisesti, mulla ei ollut niinku mitään aavistustakaan tästä, että minkälainen tää tulee olemaan, mutta ei todellakaan vaikuta lelumaiselta mikrofonilta. Täällä piti mun mielestä olla pidempikin USB-kaapeli, mutta ei tää nyt mikään ihan törkeen mittava sitten ollutkaan. Mut kyllä mä luulen, että ton mikrofonin poimimisvimmalla me saadaan vaikka mitä ihmeitä aikaan sitten tulevaisuuden kuvauksissa ja lähetyksissä. Tietysti nyt mun pitää vielä säätää tää takas tähän näin tälleen jotenkin. Mutta mitäs muita mun kuulumisia tässä? No, vedetään nyt nämä tietotekniset höpinät tästä pois alta, niin sitten voidaan siirtyä johonkin muihin juttuihin, että tämä olikin todella robusti homma. Tässä on sitten se tulevan koneen suoritin. Tää on, mä en tästä jälleen kerran ymmärrä yhtään mitään, koska olen tippunut kelkasta. Tietokone, minkä mä edellisen kerran tilasin, niin oli varmaan vuonna 2004. Se oli sitä aikaa, kun mä vielä pelasin pelejä läpi, ja viimeinen peli, minkä mä pelasin läpi, oli Unreal 2. 10 vuotta sitten. Mutta on kuitenkin i5-4690. Onkohan toi H vähän kulunut tosta kuitenkin, mutta
tämän pitäisi olla semmoinen varma prosessori. Ja Let's Play-videoihin ja itse YouTube-videoiden käsittelyihin ja kaikkiin tämmöisiin juttuihin, niin toivoisin, että näiden uusien rautahommien myötä tulee melkoinen piristysruiske. Mutta sitten vähän on aika siirtyä vähän traagisempiin asioihin. Nimittäin, mulla on ollut niitä univaikeuksia tässä nyt jo pidemmän aikaa. Ja mulle tuli semmoinen realisaatio, että 2008 mä aloitin kuntoilun. Ja sen jälkeen mulla on maksimissaan ollut viikon äärimmäinen maksimi kahden tauko kuntoilusta. Ja mä ajattelin nyt ottaa tämmöisen uskon loikan, jotta mä saisin niin kuin vähän ehkä elimistöä rauhoitettua tässä, että se unikin rupeisi vähän paremmin maittamaan, niin 30 päivää, tämä on aina kohtalokas, kun sitoutuu johonkin tämmöiseen, että tiedätte, että mulla on semmoinen track recordi näissä hommissa, että mä en ole ikinä onnistunut missään, mutta 30 päivää ilman kuntoilua, 30 päivää ilman herkkuja. Tänään aamuna oli jo semmoinen, kun mä heräsin, että mulla oli semmoinen fiilis, että okei, nyt ei ole enää mitään syytä elää. Mutta onneksi PC-gameit sitten täyttää sen tyhjiön todella robustisti. Että mulla oli jo vähän paremmat yöunet edellisyönä. Semmosta melkein 7 jopa 8 tunnin luokkaa. Ja se on aina ollut semmoista niinku heräilyn ryydyttämää. Että mä saatan heräillä 2-3 kertaa yössä. Ja nyt me ollaan sitten siinä vaiheessa, että mua pelottaa hirveästi, että mä lihon suhteettomiin mittasuhteisiin siinä aikana, kun mä oon ilman kuntoilua. Mä en laske kuntoiluksi sitä, että mä fillaroin palopurolle pari kertaa viikossa, mut nyt sit saa jäädä sali ja saa jäädä juoksulenkit. Sillä mulla on ollut semmoinen todella jännittynyt ja huono olo koko ajan. Ja nyt jos mä väläyttäisin termin ylikunto teille, niin toisitte heti siellä valveutuneemmat, että ei amatöörikuntoilija voi mitenkään saada itseään siihen kuntoon, mutta mun on kuitenkin pakko yrittää, että pientä taukoa kuntoilusta, koska mä oon aivan neuvoton tässä, että mitä mä voin enää tehdä tämän uniongelman ratkaisemiseksi, joten jo varmaan parin viikon kuluessa me nähdään semmoinen muutos positiivisempaan, jos tosiaan on kyse siitä, että mä en ole antanut kroppani riittävästi palautua. Sillä kyllähän se aika hurjalta kuulostaa, että mulla pahimpina päivinä mulla on herään 5 kilsaa juosten, sit mä fillaroin Paavolaan 2 kilsaa, sit mä tuun sieltä takas, menen salille 1,5 tuntia ja sit mä ajan taas 7 kilsaa fillarilla ja koko ajan siinä pitäisi niin kuin olla myös syömässä. Ja sitten mä saatan syödä 3 ateriaa, kun mä pääsen palopurolle. Kun mä en pysty rytmittämään niitä, mulla on niitä kursseja, pyöräilyä ja kuntoiluja siinä välissä, niin mulla ei ole semmoista optimaalista 2 tunnin välein syömisrytmiä, niin mun mielestä tää on ollut todella huono rytmitys ruokailun ja levon suhteen. Olen ajanut itseni piippuun, ja nyt kun mulla ei vielä ole sen pahempia ongelmia, niin mä oon valmis kokeilemaan tämmöstä 30 päivän jaksoa, missä me sitten rauhoitetaan tilanne. En tiedä, kuulostaako teidän mielestä järkevältä, mutta tämä on tämmöinen asia, mitä mä voin yrittää, ja samalla se on myös suunnaton henkinen haaste mulle itselleni, koska mähän oon pitänyt sitä semmosena elämän nuorana, että jos sen muuten kelpaa itselleni, niin voin ainakin rääkätä itseäni salilla ja lenkkipoluilla. Niin nyt kun se otetaan yhtälöstä hetkeksi aikaa pois, niin mun pitää selvitä siitä, että mun pitää, harmi, että mä en osaa pukea tätä jälleen kerran niin hyvin sanoiksi kuin mä haluaisin, mut just se, että on ollut tommonen mielihyvä laastari kuin kuntoilu, ja sit kun se otetaan pois, niin mun täytyy ohjata huomioni jonnekin muualle. Mä toivon, että se olisi tubettaminen, mut sitähän ei sit ikinä tiedä, että miten Petrin käy. Ja toki se herkkulakko tuntui vähän masentavalta. Ja mä oon yrittänyt myös vähentää kofeiiniä. Mulla on päivässä se on nyt 2 tämmöstä kuppia, mitä mä pyrin juomaan. Niin josko sekin sitten auttaisi ratkaisevasti tohon unen laatuun. Hetkinen, mietitään. Niin siis okei, mä laitoin tänne kyllä jotain hermesetasta, että se saa nyt olla seuraavat 30 päivää mun mässyt. Mutta valitettavasti mun on kitkettävä ruokavaliosta ainakin mehut, jogurtit.
suklaat, sipsit, lihikset, kebabit, pizzat, mitä kaikkea nyt onkaan. Ja siis kaikki on vaan laitettava hetkeksi syrjään, kun kuntoilu tippuu lähes tulkoon nollaan. Ja mä haluan nähdä, miten mun kroppa siihen reagoi. Mutta jotain monivitamiineista toki siihen tuodaan varmaankin niin kuin korvaavaksi. Ettei. Siis ainoa, missä mä pidän kiinni, on täydellisesti ne joku about 4 ateriaa päivässä. Et niistä mä en tule missään tapauksessa lepsuilemaan, eli mä en rupea nälkiinnyttämään itseäni missään tapauksessa. Mä en halua, että kroppa menee johonkin hätätilamodeen, miksikä sitten kutsutaankaan. Joten ne lämpimät ateriat, niin niistä ei tingitä missään tapauksessa, mutta kaikki tämmöinen oheismässäily, mitä mulla on aivan turhan päiten, saattaa kertyä joku 500 kilokaloriakin päivässä jostain suklaasta, niin ei kuulosta kovin järkevältä se. Mut unelmien tietokone lähestyy hyvää vauhtia, ja nyt me ollaan todella ison henkisen haasteen edessä. Elikkä mä haastan nyt teidät muutkin kärsimään mun kanssani, että otetaan semmonen 30 päivän namittomuusepisodi tässä, niin jos teille vaan suinkin maistuisi tämmönen pieni itsensä ylittämisjakso, niin kertokaa vaikka kommentteihin, niin mäkin voin sitten kertoilla edistymisestäni tänne tubekseihin. Sitä mukaan, kun edistystä tapahtuu. Nyt ollaan vasta ensimmäisessä päivässä, joten ei nuolasta ennen kuin tipahtaa, mutta hieno mikrofoni, kiva prosessori, ja nyt kaiken kaikkiaan tähän on hyvä lopetella. Laitetaan video rentautumaan ja mä rupean täällä kämpällä siivoilemaan, ja sen jälkeen pitääkin jo syödä päivän toinen ateria. Joten kiitti, että katselitte. Toivottavasti piirustusvideoita tai jotain. En tiedä vielä millä jatkan, mutta tästä on kuitenkin kaiken kaikkiaan todella hyvä jatkaa. Okei, ei muuta kuin morjesta.